Tämä menee omaan käyttöön. Mä haastattelen sua nyt. Taas? Niin. Kato, mies mikä voittaa kaikki lähöt täällä, niin Joo. Joko sä tiedät mihin sä menet yöksi? En vielä. Et vielä? Kello tulee 10. Matin luokse. Sä oot nähnyt noi kaikki muut paitsi ton viimeisen, niin sä oot pelkkää hymyä, niinkö? No kyllä niitä on yhtä hyviä muille. No älä nyt viitti, olla noin vaatimaton. Joo, ei kyllä. Äsken tuossa pullistelit, että mä voitan Dertti. Mä kuulin, kun sä huusit. En oo huuet. Ei kuulu ollenkaan sun tyyliin sulla noin. Sähän sanot niin kuin se on se asia. Joo, ei. Mutta hyvin, ainakin ollaan mukana, kun ollaan. Niin, mutta eihän se nyt ole mikään meriitti. No on. No eihän nyt tommosella hevosella ole. Mutta tää toinen. Eikö se yllätä, että millainen se voi päästä finaaliin? No se oli kyllä yllättävän hyvä. Vai oliko nämä muut huonoja? En tiedä, minusta se meni kyllä vähän paremmin, mutta sillä on vähän ongelmia lopussa. Vähän hukkuu sitä peitsille nyt? Ei niin, tämmöinen ravi hukkuu sillä, ettei sillä oikein pysty lopussa päästä ihan täyttä. Niin kuin se näytti, että se on selvä kakkonen, mutta se ei vähän niin kuin hilkunkilkku. Joo, me ajoin sitten niin varman päälle. No millaista toi menee toi arvoon? Ei täällä mitään nopein saa Derbyssä. Joo, eikö se niin ole? Ei ole Derbyssä, se on vaan Surholassa. Jaha. Hei, mites täällä? Osaathan, sä oot nähnyt 60 Derbyä. Älä veikkaile, kun mä luulen, että ei ole niin. Minä luulen, että on niin. Että nopein saa valita eikä. Näin paljon me tiedetään. Joo. Mutta se on meidän puolustus, että kun tuokaan ei tiedä, niin ei voi vaatia, että me tiedetään. Ei kaikkea voitti. No onko sä, niin sä oot monenneksi nopein? Toinen, kolme? Toisiksi nopein. Toisena mä pitäisi saada. No niin, on vielä yksi lähtö ajamaan. Niin, no, mutta eihän nyt enää voi mennä niin kovaa tuossa kelissä. No ei kyllä. Eli sä saat radan 3. Melko varmaan joo. No se on hyvä. 306. 308. 309 oli tuo Jonsi. Niin oli joo. Ja 14, 520. Niin, mutta ihan rehellisesti sanottuna, niin eikö se nyt siltä tunnu, että se on niin kuin... No kyllä se yksi niistä, mikä pystyy voittamaan, se on selvä, mutta pitää nyt vähän uudestaan juoksu. Finaali on finaali. Miten onnistua? Keulanallehan sä joudut. No niin, mutta siinä se on silloin hyvä ajaa siinä kyllä. Onko? Jaksaako se mennä siitä? Kyllä, se on jaksanut. Ei sit voita ehkä vaikea on finaalia 3 paikalta voittaa. Mutta... No mikä näistä on ollut sillä lailla, vai onko sä kattonut näitä lähtöjä? Olen kattonut kaikki. No onko niissä mitään semmoista? No kyllä niistä tasaväkeisiä. Nurmoksen hevonen oli hyvä ja Tuomaksen hevonen on hyvä ja Pekkakin vielä voi tulla sitten, kun pääsee sitä seuraavasta. Ajattelin, että sehän voi saada radan 8 vielä siihen finaaliin. Niin, se ottaa keulat sieltä. Niin. Joo. Kyllä. Et älkää vielä huokaa. En, missään nimessä. Ei kannata nuolasta niin kuin tivaa. No, selvä. No otatko suomalaisen kuskin tälle sun toiselle hevoselle? Joo, melko varmaan joo. Otatko? Joo. No, tuo Ingvesin poika tänne. No se on suomalainen. No, selvä. Okei. Okay. No, nähdään silloin. Otetaan uusiksi tää sitten. No niin, selvä. Kuljettaja. Sähän ajot yhden finaaliin. Joo. No niin, älä ota sitä takkia pois. Mennään pihalle vesisateeseen. Tuu tänne nyt. Tuu tänne nyt. Kuka voitti sen vanhojen koskelikisen? Pitkällä. Zeus Kemp. Jep. Zeus Kemp. Oliko se muille yllätys kuin mulle, että sä oot finaalissa tällä hevosella? No en mä tiedä sillä, että ei oikein osannut arvioida, että se on ollut hyvässä nousussa se hevonen ja mennyt riskejä juoksuja hyviä aikoja ja enemmän se on vahva kuin nopea, että mä sanoinkin johonkin, että se menee joku 14,5 ja 15 väliin, että mihin se riittää ja tänään riitti 2. Aika mielenkiintoiset omistajat. Jouko Kemppi ja Jukka Puotila. On hyvät, mielenkiintoiset, haasteelliset miehet. Ei mitään ohjeita anna. Eihän ne mitään ohjeita, että loistavat omistajat, että on saanut työrauhan, ettei hätyyttänyt sillä lailla 3-vuotiaana tätä vielä, niin nyt saa vähän nauttia sitten hedelmistä. Meillä on tässä nyt semmoinen pähkin ollut purtavana, että millainen radat on, että saako nopea valita ensiksi vai meneekö ne arvomalla? Mun mielestä nopein ottaa ekana. Nopein ottaa ensiksi. No niin, Tuomo tiesi nyt kun kävi lukemassa jostain, mutta eipä äsken tiennyt. Eihän se tiedä, joskus sit on neuvottava. Selvä. No nyt sekin selvisi. Kiitti paljon ja hyvää onnea finaaliin. Joo, onnea tarvitaan, kiitos. Mikä kotiin lähtenyt? Se olisi tuttu loppujuoma. Moro. Hieno tukka sulla. Ei Tuomasta täällä missään. Moro!
Terve! Ajattelin, että on se nyt Eikö mä kattonut? Kato, kun sä oot paljon lyhyempi, niin mä katson. Voimaksi tuli paljon iloisempi. Klinikalla. Missä klinikka on? Siis onko se tässä samassa rakennuksessa tuolla? Joo. Mitä sä teet? Osa siltä vaan. Täällähän on kaikki mun renkkini. Onnittelut, eikö sä päässyt naimisiin? Niin kuin nämä muut. Nämä muut ei oo päässyt. Ei perään. Älä karkaa. Harmis Frido. Onko se parempi nyt mitä se oli? On. Paranee koko ajan? Joo, koko ajan on mennyt syksyä kohden eteenpäin. Että hyviä juoksuja on ne tehnyt ne aikaisemmatkin, mutta nyt tuntuu, että on. Miksi sillä aina joutuu keularinnalle? Se lähtee hitaasti liikkeelle ja käynnistyy ja se on dieseli, sillä vaan pitää siihen ajaa sitten ja mennä pitää vauhtia. No millaisen sä ajat se finaaliin sitten? Ajaksä se keularinnalta? En mä usko, että Ei vaikka Veijokin on mukana lähdössä. Niin se on sen paikka. Eikä meillä varmaan, siinä varmaan lähdetään, moni hevonen lähtee kovaa ja siitä tulee kova tempoinen juoksu. Ja se sopii kyllä tuolla hevoselle, mutta kyllä meidän juoksua pitää siellä saada. Niin, että ei keularinnalta ei. Ei siinä lähdössä ei varmaan. Mitäs kuinka kovaa sun hevosessa meni? Sä et pääse valitteen rataa, kun ne meni 13.6, 13.8. Joo, ei me päästä, että Sä saat jonkun 4.5. 4.5 tai sitten jos olisi joku 9, olisi hyvä unelmapaikka. Kuka se päättää, kuka se radan ottaa? Sinä vai? Markku saa päättää. Ei, älä nyt sellaisia, kun sä sanot Markku, että mä haluan ajaa takarivistä. No katsotaan nyt. Mutta kyllä sanotaan, että jos 4. ulospäin, niin se on vähän aika ulkona, kun tämä on todella, ei ole mikään nopea lähteä. Eihän sulla muita ollut sitten? Toi harmi laukkas nyt tää Pakkasen pois teissä. Niin laukkas käski, joo. Siinä oli huonoa tuuria, että no tämmöstä tää on. Lykkyä tykö. Kiitos. No niin veljekset. Te olette pääosa esittäjiä, älä säkään mene minnekään, kun kansa haluaa nähdä sut. No niin, ei et sä mitään hyvää tehnyt, mutta käytetään nyt uudestaan läpi näitä sun hevosia. Eli Star Martini. Tuntuuko se, olisiko mikä prässää ja kierrosta ne maalia? No kyllä se vauhti kiistyi tuossa takasuoralla. No. Kyllä se vaan väki vahvasti runno ohi, ei voitu mitään. Näytti, että se pystyisi niinku vastaamaan. Luuleeko, että se hävisi sen takia, kun pääsit saa suht helposti keuliin? Pääsin helposti ja sai ajaa, että oli ihan omaa vauhtia, mutta ei vaan tänään pystytty paremmin. No onko se ollut sitten mukaan parempi joskus? Onhan se ollut parempi. Niin silloin kun se on voittanut. Niin kun sä lasket ykkönen, niin silloin parempi. Niin, kyllä. 2 on häviö. No tässähän tuleekin, sä voisit meille niin paljastaa nyt tässä vaiheessa, että ketä sä oot finaalissa? No vielä viikon päästä keskiviikkona karsitaan lisää 2 paikkaa. Mitä sä, niin, mutta et sä niissä ajaa? No kyllä me niin varmaan, no omalla, jos se pääsee sinne. Älä nyt hyvä mies sitä sinne ilmoita, jos sattuu pääsee finaaliin, niin joudut ajaa sitä. Jos ei sillä, niin Extreme Luka ainakin sinne ilmoitetaan. Jaa, niin se. Niin mutta ootko sä näitä muitakin ajanut karsinnassa? No olen. Parhaallahan sä tietysti ajat, eikö se näin ole? Nyt me halutaan tietää, että mikä se on, se paras. No, Ajat sillä Timon hevosella voittanut yhden karsinan, että mä en pysty sitä sanomaan, että mä ajan Timo tällä sun hevosella. Kyllä se Timppa päättää sen. Niin, mutta luuleeko, että Timppa sanoo, että ei aja, kun et sä ajakka finaalia, että sen ajaa joku muu? Ei sitä tiedä. Onko se vielä nopein se karsinta-aikakin? Taitaa olla, joo. Joo, sä pääsit valitsemaan ensiksi. Joo. Mitä sä haluaisit itse, jos sä saisit itse päättää, niin otatko sä radan 1? Ei missään tapauksessa. 2. 2. Ja sitten Veijo tulee kolmannelta ja rupeaa heti prässäämään. Heti. Niin mä luulen. Mutta näin me voidaan niinku yhdessä päättää, että Timo hevosta saa ajata ja omaa ei ilmoiteta. Ei mennä asioita eteen. Niin, mutta täytyyhän siinä nyt joku järki olla. Mitäs ootko sä sanonut mitään muuta hyvää aikaiseksi tänään? No niin, siihen ne melkein jää. Mutta eihän se nyt huonosti ollut 1 ja 2 ja 3. Ja 3. Ei, olisi voinut huonomminkin mennä. Kyllä. No sä oot nähnyt näitä lähtöjä kärrystä ja ootko sä nähnyt sitä ulkopuolelta? Mikä näistä on ollut semmoinen? No kyllä se Veijo hevonen oli aika vakuuttava. Ei voi moittia Timpakan hevosta, toista rataa kuitenkin. Mutta se oli mun mielestä, se oli yllätys, että se oli niin hyvä. Niin no joo, siis, että se oli niin vahva. Ihan odottanut itsekään niin hyvää. No mitä Timppa sanoi sulle etukäteen? No ei se edes juteltu sen kanssa. Jaa.
se kaveri, mikä hoiti hevosta, niin sanoi, että Timppa, jos saanut sua kiinni, sä hirveän helposti vastaan puolille. kyllä mä vastaan. Selvä. No mukava nähdä, että kautaan mitä sun täällä. Timpahan sä tietysti ajattelee. Mutta sitten sä voit taktikoida siinä ensi viikon karsinnassa, niin sä voit jättäytyä kolmanneksi omalla. No niin. Eikö? Tässä on Raku. No niin. Kuvataan Rakua, kun Raku jäi, kato, siinä on hevosen omistaja, joka hevonen suosikkina jäi kakkoseksi, niin nyt hän moittii siinä kuskin. Raku, mä kerron kaikki rehellisesti. Eihän Aku sano sulle rehellisesti kuitenkaan. Mitä? Että minkälainen se hevonen oli. Niin mitä? Että kun mä voin sanoa rehellisesti, mitä Aku siitä sanoo. Aku sanoo. No se sanoi, että hän oli, että tulee voittaa, mutta ei voittanut. Ei tullut. Sä oot kauhean pettynyt. No on pettynyt. Ei mitään voi. Piti voittaa. Niinkö? No huono lähtöpaikka tulee tuonne finaaliin. Voi paskaa. Ei, mutta ihan totta, katos. Mutta eihän se välttämättä, se voi saada radan 6 esimerkiksi. Se mikään huonoa. Jopa 5. No niin, en tiedä. Saatko sä nukuttua yöllä? Mä huonoa tekee, mutta mä otan konjakit, niin eiköhän se siitä. Selvä. No finaalissa kuitenkin. No joo, se on jo paljon. On. Täällä on tyytyväisen näköisiä miehiä. Katsotaanko Mikakin hymyilee joskus, katsotaanko se kääntää päänsä. Hymyili, mä katsotaan hymyileekö Mika tänään. Ei me puhutaan Tapion kanssa ensiksi. Älä karkaa minnekään. Hei! No yleensä me ollaan nähty vaan takavalot autossa, nyt me halutaan puhua sun kanssa. Mitäs tämmönen mikä hyvä hevonenhan tää ollut on. Mun täytyy esitellä sut ensiksi. Tapio Mäkitulokas ja Sahara, no sinne päin kuitenkin. Niin se oli tosi hyvä, toi sun hevosessa. No kyllä se nyt oli jo viime viikolla Lahdessakin, että... Niin tää oli niinku tiedossa, että... No me tajuttiin viime viikon maanantaina, kun meillä vaihtui heinä siinä kesäkuun vaihteessa ja kaikki analyysit, kaikki piti olla kohdallaan ja meillä ei mennyt kesän aikana hevoset oikeastaan yhtään mihinkään. Joku joskus pärjäsi nihkeästi jossain. Otettiin analyysit, niin valkuaiset oli aivan liian korkeat, että sitten lyötiin väkirehun minimiin ja nyt vaihdettiin heti Lahden startin jälkeen jotain vuoden meidän omaa heinään. Että meillä loppui oma heinä tosiaan silloin alkukesästä ja jouduttiin viedä, että heinään sitten turvautuu siinä. Okei. Se oli liian proteiinipitoista. Niin, että... Siitä voisi mulle soittaa tuosta heinän proteiinipitoisuudesta. Mä yhtenä kesänä halusin niin, että heinä näyttäisi vihreämmältä ja se olisi maittavampaa, mutta siinä on proteiiniarvot korkeammalla. Me kokeiltiin sitä, ei mihinkään mennyt meidän hevoset. 2 viikkoa kun vaihdettiin heinä, 2 viikon päästä menee. No, meillä oli koko kesä niin tahmeita, että valkoiset oli 200, niin kuitenkin pitäisi olla alta 50 mun mielestä vähintään, niin ei meidän hevoset mennyt kyllä kesällä mihinkään. Ja olihan tässä vähän virustakin kesällä, että sekin vielä varmaan lisää, mutta onneksi nyt kantapään kautta sen huomasi ja tajusi ja oppi. Niin hyvä, että se pääsi tähän mennessä, että sä huomannut sitä ensi viikolla, että nyt se kuitenkin on derby-finaalissa ja karsinnan voittaja. Niin joo, että kyllähän tämä on meille tosi hieno homma. Jo kun päästiin finaaliin ja voittajana, niin tämä on meidän... No sä oot nähnyt näitä muita karsintavoittajia ja muuta, niin mikä niistä on ollut niin semmoinen, mikä on vakuuttanut eniten? No kyllä kaikki voittajat on hyviä, mutta kyllähän Veijo Hevonen kanssa lähdössä oli tosi jäätävän näköinen. Mutta se ehkä näytti paremmalta, mitä se olikaan, kun ne muut ehkä ei ollut niin hyviä. Se oli helpoin lähtö nimittäin niistä muista. Ne oli tasaisempia, kovempia lähtöjä nämä muut. No saattaahan se niinkin olla, mutta kyllä se silti Veijon tietäen, niin ei sieltä ainakaan pohjat lopu. Joo, selvä. No niin, kiitos paljon ja onnea finaaliin. Kiitos oikein paljon. Mika Förs. Tämä oli tosi hyvä tämä Tapio hevonen. Se oli Lahdessakin. Ihan normaali. Niin, eli te palasi niinku tasolleen, niinkö? Niin, no tää on tosi sinnikäs hevonen justiin, kun kaikki asiat on vaan kohdillaan. No niin näytti tuolla, kun katteli tässä sateessa, että sä kierrosta ennen jo rupesit pikkusen niinku prässäämään akuhevosta. No kun mä vähän tunsin kaverinkin. Niinkö? Että jos se pääsee liian helpolla liian pitkään, niin siitä ei pääse ohi. 700 se olisi varmaan, ettei se olisi päästänyt ohitte, mutta kun mä tiesin, että... Ja okei, munkin hevonen, kun mä nousin siihen toiselle radalle, mä koitin ensiksi jarruttaa sitä 3. ulkopuolella, mutta se paino liikaa, että oli tavallaan niin pakkokin antaa sen mennä jo vähän kauempaa. Mutta eihän se nyt ihan selvää, nimittäin loppusuoran puolivälissä ei se ihan selvä ollut, että sä ohituut, vai tunsitko sä se itse? Viimeinen sitä kurvista, kun tultiin ulos, niin tunsin, että ohi menee. Jaa. Että se kuitenkin tuli ulos sieltä kurvista sillä lailla, niin kuin kuuluukin. No niin mitäs nyt sitten finaaliin? Ajat ei enää, te pääsette ehkä valitsemaan 4. tai jotain, 5. 4. No se nyt on aivan sama, mutta kuitenkin näiden ulkopuolelta lähtö, niin sittenhän se on eri kisa. Ja niin, mutta tämä tilannehan muuttuu radikaalisti, kun se Pekka tulee sieltä ylimääräisestä. Niin eihän tässä nyt ole, tämä voi olla tosi mielenkiintoinen vielä tänä vuonna. Joo, kyllä. Sitten sulla oli Korhosen Heikin Greenfleet Slim, joka jäi 3. Se oli semmoinen tämän vuoden start, se on ollut tasainen, ei missään tapauksessa huono,
mutta tasainen. Se viimeinen 150, mitä oli viime vuonna, niin se on nyt vähän ollut hakusessa. Että hevonen ravaa tosi hyvin ja tuntui matkallakin siltä, että se lähtee lentoon tästä kun lähdetään. Ja, no se tuli hyvin, mutta ei niinku mitään otetta Tuomaksesta ja semmoinen... Ei se niinku tavallaan, se hevonen pystyy paljon parempaa. Okay. Sanoiko Jukka mitään, ajetaanko sellainen ekstra? Ei ollut mitään puhetta. Okay. Mutta se on tietysti selvää, että ajetaan tai ei, niin tätähän saa finaalissa Tapio hevosta tietysti. No näin, se täytyy tässä kohtaa tehdä valinta ja tämä on niinku tavallaan luonnollinen näin. No mitäs sun mielestä, kun monta kaikilta kysynyt, että mikä näistä vakuutti eniten näistä karsista hevosista? Kaikki on Sahara B-boy. Niin, no niin, se oli hyvä. Kiitos. Näin on niinku... Joo, kyllä. Kanappahan voitti sen voitti. Hei, tietääkö kukaan, onko se ratojen arvonta tänään? Onko? Russia oli toinen ja Siislavi kolmas. Oliko? Jomppa jo Keulasta, mutta oli toiseksi viimeinen. Oliko hyvä, että se oli kolmas se tamma? Se oli niinku... Ei me myyjäpuisia ja ostajat on edelleen kiinnostaa. Siis Siislavi. Siellähän me kaikki nähdään. Mä haluan kuulla tuon samaa. Joo. Joo. Mä kuulin selvästi, että Friidolla ei ole kiva lähteä tuossa takaa. Ei oo. Eli eturivistä pitää lähteä ja saat valita sen verran myöhemmin, että tulee 5 tai 4. No joo, se on 4. valkkaa, niin se on joko 4 tai 9. Joo, todennäköisesti. Kuka ykkösen ottaa? En mä tiedä, mutta kai sinne jollekin kelpaa. Tuomas varmaan, kun eihän Niin, no Tuomas lähtee hyvin se hevonen. Niin. Kyllä mä näen. No, se nähdään, mutta näillä yritetään. No mitäs se on parantunut toi, vai onko se... No se parantaa, mutta ei se vieläkään, se ei lyö sitä iso-pykälää päälle. Että, mutta kuin iso-pykälä siellä on? Siellä on oikein. Silloin kun se oli viime keväänä niin, ja 2-vuotiaana se oli tosi hyvä. Mutta se silloin katkesi silloin Eskilstunasta, niin se ei ole sen jälkeen mennyt ihan samalla lailla. Mutta nyt se parantaa koko ajan. Ja jos oikein kova vauhtinen juoksu tulee ja joku vähän tekee töitä, niin pitkälle se tulee. Keularinnaltahan on vaikea voittaa. Ei sitä voita, ei sitä voita, mutta... Sanoo, niin kuin Anttikin sanoi, että mutta onhan Veijo mukana lähdössä. Veijo näytti hyvältä ja se oli sen näköinen se hevonenkin, että se menee kovaa. Niin, mutta keulahan, jos Tuomas ottaa ykkösen, niin eihän siltä kukaan pysty keulaa. Ei saa, paitsi jos Pekka pääsee kasille. Niin. Sitähän tässä kaikki odottaa, että miten siinä käy, että kaikki sanoo, jos Pekka on kasilla, sehän pääsee kaikista ohi. Kyllä. Niin, että eihän tässä täällä vielä ole mitään... Ei ole, kyllä me ton kanssa on ihan positiivisesti. Toinen oli vähän pettynyt kyllä. Niin oli omistajakin oli siinä. Huono lähtöradan finaaliin. Niin, ja kyllä mäkin oli. Kyllä se piti, siinä kaikki kunnia voittajalle, siinä ei ole mitään, mutta se juoksu meni just niin kuin tuolla hevoset voi mennä. Niin, mutta kun viimeinen kierros mentiin kovaa, eikö menty? No, joo, mutta on se mennyt 12 kumminkin parikin kertaa 2000 läpi, niin miksei se mene yhtä kiekkaa nyt 12. Ei se huono ollut, täällä sitä suree. No kyllä mä suren vähän. No, mä olin pettynyt. Mun mielestä ei se tiedetä, kuinka hyvä se toinen on, nimittäin sehän on tosi se hyvä. On hyvä, en mä sitä meinaakaan, mutta siitä huolimatta juoksu meni meille hyvin. Niin. Mutta näin on se finaalissa kumminkin. Ajatko sä itse Star Martinin finaalissa? Katsotaan mitä Moilainen tekee. Jaa, niin kuin siinä on semmonenkin juttu vielä, niin kuin se ajoi sillä Timpan voittajalla. Niin, no mieluummin Aku. Ja mieluummin kuin sinä? Niin. Hän nyt just hävisi lähdön sillä. No, annetaan vielä anteeksi. Mutta vaikeahan Aku sanoi, että ei Timpalle, että en mä aja tällä. No näin se voi olla. Nopeammalla ajalla voittaa Terttu. Mutta siitä huolimatta, niin mä... Niin sä voit sanoa, ei, en mä sano. En sano. Joo, selvä. Okei. Osaatteko te nyt sitten taktikoida, että kaikki 8 ekaa rataa on otettu, kun Pekka tulee valitteen takariviä sitten? Kai te sen nyt ymmärrätte. Se oli liivaaminen Pekka 7. Niin, mutta miehet valitsee siitä vaan järjestyksessä, jättää radat 11 ja 12. Ei, mutta Pekka paremmin, se Pekka on 8. Niin, mutta kun eihän pääse nyt valitteen, kun te valitsette tänään. Niin, mutta sitten kun jää 8 tyhjys, on pakko ottaa sen, niin pääsee taas ajaa tarvitse. Niin, mutta ettehän sitä sinne halua. Minä haluan. Joo. Mä ajattelin, että sitä ei kukaan halua sinne. Että kaikki haluaa sen alle 12. Tai 11. Joo. Maksu mitä maksaa. Niin, mutta kato, nyt me tiedetään, että Tuomas pitää keulaa ja Veijo tulee rinnalle.
Ei, jos se Pekka on eturivissä. Niin, jos Pekka eturivissä, se ei menekään niin. Sitä tarkoitetaan, että tämä väriä. Joo, ovata ihan rauha. Hiekkaa vaan tarpeeksi. Kasi, ettei Pekka saa kasi. Niin. Katos nyt. Tää menikin. Nyt voitais katsoa lähtöruotsista välillä. Onko se lähtee? Joo, on nyt auto takana. Mä joudun miettimään vähän aikaa. Niin. Muutama minuutti. Just Markku sanoi, että se on vaikea takarivistä, niin sinne se lykäs. Siinä ei ollut. Shadow. Ihan sama kuin sekana päässyt ottaa. Shadow. Annan tänne sun. Ei. Nyt droppani lähti ajaa eteen. Lund ei päästä kuolemaan. Se on sken. Mikä Lundella? Mikä Lundella on? En tiedä, onko se ei päästä. 23 kertoimia. Joo. No nyt se päästä. Vähän. Sä topet kos. Tiedätkö, että radalta 6 voitetaan toiseksi niitä ravilähtöjä. Miksi sä kotostat tämän? Ei tätä lähtöä. Rahori vaan. No niin. Tuomas, odota vähän. Tuomas! Kolmas ykkönen sitten. No, ei voi mitään. Hei, te nuori mies. Harri Laukkas. niin, mikä oli yllättävintä tuossa kun noita ratoja kävivät valitsemassa? Eikö kukaan luottanut oman lähtönopeuteen, kun ykkönen oli niin kauan vapaana siinä? Kyllä tuo seturivi tänne täyttää, kun Express-ruo tärähtää ylimääräistä karsinasta siihen, niin ne on ihmeissään Pekan kanssa kaikki. Niin. Tässä olisi pitänyt taktikoida ja pistää eturivi täyteen ja jättää takarivi sitten Pekalle, jos Pekka nyt sitten finaaliin pääsee. Sähän sen sanoit. Mutta olisi kuka näistä, no Sahra B-boy, pystyykö se pitämään keulaa? Siis Vei... muita, jos ei lasketaan, että Pekka ei ole mukana. Miten Veijo lähti? Ei lähde niin kovaa. Vitonen tarkoittaa, Lightning Photo. Ja Lightning Photo, ei. Onko se voi olla minkoinen raketti, kukaan ei tiedä. No Veijo tietää. Se saattaa lähteä kova. Star Martinen lähtee tosi kova. No niin se kun näit nämä kaikki lähdet paremmilta paikalta kuin me muut, niin mikä näistä vakuutti eniten? Daryl Poko. Oliko se niin, että se oli helpommassa lähdössä, se näytti paremmalta mitä? Sitäkin, kyllä sen saa olla helppoa, jos 13.8 menee pito päällä, niin siinä on helppous kaukana. Joo, entä sitten sen jälkeen? No Jonesi pääsi helpolla. Sotohossi oli tosi kova toista rataa juoksemalla. Voittajat oli kaikki hyviä, mutta kyllä toi oli jotenkin toi Veijon niinkö... En harvoin näkee tommoista. Okay. Selvä. Putosko mitään hyvää finaalista? No paitsi Pekan Express Ruohan putosi tietysti. Keskiviikkona nähdään, ketä putoaa. Joo, voittiko Seabisk? Mikä tää on tää jollain? Eikö tää ole Seabisk? Mikä tää on? Kato nyt. Veijo, lähteekö toi sun toi kakkoshevonen, lähteekö se kovaa? Lähtee vai? Sun täytyy ottaa joku nopea kuski sitten kanssa, semmonen, mikä ei kinnaa kiinni tuossa auton takana. Taktiikka on selvillä. Okej, men jag ringer dig, jag är här på TV-rutan. Okej, hej. Asia silmä on niin heilu, mä en näe mitään, on niin kipeä. Olihan sulla lasit. Verkkolasit. Ei verkkolasit, no nyt. No oliko se molempiin omiis tyytyväinen? Mä itse kaikkiin tyytyväinen, mutta
Fagi Victory mä otin vähän passiivisen linjan. Viimeksi kuolemasta taipui, mutta sekin lopetti ihan hyvin. Tietenkin mä olin Satovekhossi erittäin tyytyväinen, että Jones teki sen, mitä se pitikin tehdä. No et ottanut rataa yksi Jonesilla. Me odotettiin, että sä otat ykköset, pystyt pitämään keulaa. Pystyn mä nelosellakin. Joo, no ei siinä sitten mitään. Ei, mun mielestä siinä ei kukaan lähde. Nelosella on tosi hyvä lähteä, siinä on vähän vaihtoehtoja tehdä, mutta siitä on tosi molemmin puolin hevosia melkein paras kiihdyttää. Okei. Ja mun mielestä mä katselin, että siinä ei ole kukaan oikein, joka lähtee kovaa. Tuo lähtee kyllä tosi kovaa tarvittaessa. Okei. No mitäs, kun sä näit näitä muita lähtöjä, niin oliko näissä ketään semmoista ylikyllää vai onko sulla yhtä hyvä kuin muillakin? No kyllä mä sanon, että mulla on yhtä hyvä. Että Veijolla oli aika vakuuttava, tumputti menemään aika tasasta tahtia. Että meidän lähdössä varmaan oli sisärata pikkusen pehmeämpi kuin alkulähdöissä. Että se aika 13.8 oli musta oikein hyvä. Mua yllätti se aika tosissaan, että sillä kelillä meni vielä 13.8. Joo, että sanot sen verran avoin lähtö, että mä oon sitä mieltä, Jones on yksi semmoinen, joka pystyy voittamaan sillä ja kaikki menee hyvin. Että ei se nyt mikään suosikki ole. Katsotaan sitten, mitä keräilyerissä tapahtuu ja sieltä tulee mukaan. Joo. Mutta toistaiseksi kaikki oikein hyvin, että yritetään saada Fakir Victory kanssa mukaan keräilyeri kautta vielä. Että... Joo, selvä. Joo. Tähän meni hyvin. Eihän sulla ollut mitään niin sillä tavalla pettymyksiä? Niin... Ei. Kyllä mä olin ihan Satovekhos varsinkin pikkuori tämmöisen kelille, joka on sille miinusta, niin taisteli tosi hyvin. Että saatiin taas perfekti juoksu, kiitos vaan. Joo. No ei mitään muuta koneen finaaliin. Kiitos. No niin, eli derbykarsinat, eli tämä on se päivä, missä nähdään suomalaista parasta raviurheilua, mutta ei kyllä tämmöisellä kelillä yleensä, niin se vähän latistaa tunnelmaa, mutta hyviä hevosia nähtiin ja ainut, jos yllätyksestä voidaan puhua, että Express Duo ei ole finaalissa, että siihen todennäköisesti tulee karsintoihin ensi viikon keskiviikkona uudestaan ja hommaa se finaalipaikan. Rata 8 on vielä jäljellä, niin siinä onkin näillä, jotka nyt valitsi ratoja, niin mutta kyllä kaikki se tietysti ehkä otti huomioon, että Pekka siihen voi tulla, mutta tosi mielenkiintoinen ja sanotaanko, että kaikki muut parhaat pääsi finaaliin, että siinä ei niin kuin muita ollut kuin se Pekan, tietysti joka on suurin suosikki, että se jäi ulos, niin sehän on suuri yllätys tietysti. Mutta, ja sitten täytyy kyllä sanoa, että Vermon rata, niin siitä ei voi kyllä mitään pahaa sanoa, että kyllä tosi hyvin kesti tämän sateen, täällä on nimittäin tullut sitä oikein tosi paljon, että sitten vielä Jones menee siinä vaiheessa sen 13, menikö se 13.8, 13.9, niin se on kyllä maailmanennätys tuommoiselle radalle, että siitä ei pääse niin minnekään. Että tosi mielenkiintoinen finaali tulee, kun ensin katsotaan vaan noin ensi viikon karsinat. Ja sitten, että kuka ajaa mitäkin, että siinä on semmoisiakin asioita, että Moilanen, niin kuin kuultiin Markun äänestä, että Markku oli sitä mieltä, että Akun pitäisi sitä ajaa, mutta että kyllähän Akunkin vaikea on sanoa Timolle, että ei hän aja sitä, kun voittaa nopeimmalla ajalla karsinnan, mutta sehän kuuluu tähän, niin sehän nähdään sitten. Nähdään.